toi? Mitähän noin pienet merkit tuolla on, kun välillä vilkahtaa tommonen niinku rikkinäinen armorimerkki ja sitten muita tällaisia tulee näkyviin, niin onks niillä joku merkitys? Tarkoittaako se, että mä osun sitä semmoiseen osaan ruumista, missä on suojaa? Pystyks muuten käyttämään tätä cleaveria? Ei se vaadi kuin 2 strengthia, niin sehän pitäisi olla kohtalaisen helppoa mullekin. Pistetäänpäs se vaikka tohon 4. Hemmetti. Mä voin sitten vaan suoraan Oblivionista revityt nää animaatiot tähän lyömiseen. Mun verta! Elikkä... Onks mulla joku journaali jossain pikanäppäin? Ei, täytyy mennä tän kautta. Inquire about your delivery. Find the men. Eiks mulla ollutkaan mitään ihmeellisempää, mutta se näyttää tota noin niin osoittavan tänne kuitenkin. Nimenomaan tuonne kasinoon. Haluanko mä mennä sinne? Onks täällä porukkaa? Siinä on joku ruumis. Tsekataas mitä sulla on. Otetaan ne sulta pois. Mä en ole ihan varma, hyödyks mä siitä mitään, mutta otetaan nyt kuitenkin. This is an advanced model robot with a reinforced frame. Some reservoirs and gyroscopes. Mä en sitä kyllä saa korjattua. En näillä skilleillä. Nam nam nam. Vodkaa mä en tarvi. Joo, karmaa lähti taas. Tittidii. Mitä sä ootte jättänyt näitä tänne? Mä oon pahoillani, mutta ammuksia... Otetaan kuule kaikki. Kenenköhän taloa mä tässä justiin luutin, ei mitään... Ei mitään ideaa. Nam! Au. Nyt vois syödä vähän jotain. Katso taas tuolta Eidistä jotain... Vedetään näitä banaanijukkajukurtteja. En joo, mähän sain näitäkin aika monta. Ai niin, voi perse. Nyt, ei mitään. Mä jo kuvittelin ihan omiani taas. Noi. Kolmas. Missä mulla olisi? Kutoses vai? Joo. Banaanijukurtit, eiku hedelmät, eivät ole enää vaikutuksen... Hei, siinä on vielä lisää. Sieltä saatiin ammuksia ja sieltä vielä lisää ammuksia. Kyllä nyt kelpaa. Elikkä joku semmonen ase, jolla... Ota vaikka haulikko. Luulisin, että tällä läsähtelee ihan lähietäisyydeltä aika napsakasti, jos joku haluaa nirhata mut. Okei, pidetään peukut yllä, pystyssä. Toivottavasti ei kuolla. I don't know what it was brought you to Prim, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Okay. Kuka sä oot? Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Prim going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are. I also run the local Mojave Express outpost. Yeah. Yo, I'm a courier. Well, I don't got any courier, work right courier. Now, so I see. I'll tell you whatever I can. If you have a delivery order, you can show me. Oh, so you're talking about one of them packages.
That job had Strange written all over it, but we couldn't turn down the caps. That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each was carrying something a little different. A pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Last word I have from the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Well, that's where you came in. Oi, kiitoksia. Eli sen takia mua ammuttiin aseella päähän. Yeah, got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around. Asked me if your name was for real. I said sure as lack of rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out. Ilmeisesti sillä tyypillä oli jotain mua vastaan. No idea. Sounds like you two had a history for him to act like that. And turn down the money too. Hope he didn't see any trouble in that package of yours. Maybe he thought your name was bad luck. Enough for me to say. Jahas. Mitäs? Joo. Well, now that you mentioned it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Khan misfits. They was talking about a chip. Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on them, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going. I guess I don't have anywhere better to be. A Beagle had some notes he was taking while he was eavesdropping around the Powder Gangsters. He'll be your best source of information. Okei, kun se tässä vielä toi. Sure, I'll tell you what I know. Ollaan nyt tämmöisiä kilttejä tyyppejä. Mun hahmoni, jos nyt halutaan vetää tällä roolipelityylillä, niin mähän yritän olla semmonen autan kaveria hädässä tyyppinen vähän. Katson kuitenkin enemmän omia etuja, niin mä näen tässä selkeän mahdollisuuden saada jotain niin kuin takaisin tästä diilistä, niin mä haluan tietää vähän, että pystynkö mä auttamaan näitä tyyppejä jotenkin. Right now, Beagle is the closest Prim's got to any organized law, but he's still stuck up in Bison Steve. First thing I'd say is get his sorry butt out of there. Ja toi tulee ihan tota noin niin justiin, jos muutenkin täytyy käydä toi sheriffi vapauttamassa, niin toi täytyy muutenkin käydä rähisemässä sille Bisoni Steveille. That beat up old thing? What do you want to know? A courier dropped it off a couple of months back. I got it working for a little while, but the darn thing pooped out. I haven't been able to get it up and running again. I was hoping to use it for some... Hell if I know. I don't... Are you welcome to try? If I had my way, I'd dump it in the scrapyard. Okay. Eat my love. Don't go... Hei niin, äijä! Hey, youngster. Still hanging? Joo, mä halusin kysyä tota noin niin... Gangers, gangsters, all... Mä halusin kysyä sulta, että voinko mä tota noin niin... ostaa sulta jotain. Sure. Katsotaas, mitä sä myyt. Two of spades. Pelikortta. Ilmeisesti se jollain tavalla liittyy siihen peliin, mitä tota noin niin tässä mainostettiin ihan alussa, mutta mä en sitä sitten alkanut opettelemaan. Kattotaas, ton mä voin myydä pois. Mä en oikeastaan halua myydä mitään muuta itseltäni pois tässä vaiheessa. Sulla on kyllä aika paljon kaikenlaista kivaa, mutta ei se nyt mitään. Kattotaas,
Ammuksen mä tuskin tarvin, mulla on sitä kuitenkin... Haa, siinä on sitä surplus-ammusta. Eli sitä paskaa, mikä ilmeisesti hajottaa jotenkin aseen tai jotain. Mutta mä haluaisin... Haluaisin ostaa sulta kyllä ihan kaiken. Vaikka esimerkiksi... Noi olisi ihan jees. Kaikki vaan mistä niinkun... Ja vettä, kiitos. Steampackit olisi tosi tärkeitä. Katsotaas, mulla on varmasti jotain turhaa, mitä mä voin antaa sulle. Kuten vaikka noi hylsyt. Mä en tarvi hylsyjä. Mä en aio rakennella kauheasti omia. Omia. Kekkonahkaa, kekkomunekseitä. Ota tosta rahaakin. Saanko mä näistä yhtään mitään yleensäkin? Siis... Painaaks noi edes mitään? Noi keissit, mitä mä oon myynyt. En yhtään tiedä. No jaa, ei sen niin väliä. Items... Oikein kunnon rahaa. Siitä sai ihan kivasti käpsei. Noin mä voin antaa pois. Kaikki muut näyttäis olevan... Semmosta vähän tärkeämpää. Jaa, näitä White Horse Nettlejä pystyy näemmä vetäseen ihan niinku suoraan. Myydäs toi liidinkin pois. Okei. Okay. Mulle tää on ihan hyvä diili. Paljon muuten sun Steampackit makso? Ai, noin paljon, joo. Another satisfied customer. Joo, moro moro. Yeah, bye. Ja sitä samaa. Käydään nyt vähän kääntämässä, että mitä täällä on. Vaikka puhumassa ihan näille ihmisille ja... Tää on tällä tavalla selkeästi pelittää pelejä käpsien toivossa. Ootsä joku tärkeä ihminen? Prim Resident ei varmasti, että se on toi Johnson Nashi. Primsley? Howdy, partner. Welcome to the Vicky and Vance Casino and Museum. Where have you been, partner? Hiding under a rock? Yeah, kinda. Vicky and Vance were this nation's fourth or maybe fifth most infamous celebrity outlaw couple. Prim Slim here can tell you the whole story. Yahoo! I ain't had a chance to tell their tale. First things first. Any boss you've heard about Vicky and Vance being... Fact is, they begun their crime spree 2 days before Bonnie and Clyde. Now true, Vicky and Vance didn't exactly cut a wide swath. It was more like a narrow swath of shoplifting. Having lived by the gun, well, Vance owned one anyway. Perhaps it was fate itself that accidentally drove. Or maybe they just didn't notice until it was too late. It's been said that Vicky will never know for sure. Oh, you can put your eyes on the genuine death card just over yonder. Joo, kiva. Mua on hirveesti kiinnostanut nyt tota noin niin. These mannequins display replicas of some of the clothing that was found in the trunk of Vicky and Vance's death car. Vance didn't share Vicky's sense of fashion. Teillä ei kyllä ole minkäänlaisia vaatteita. Ilmeisesti mä voin löytää ne jostain. No, niin, joo, eihän niitä ole massa enää. Tästä vaan pääsee vähän lukemaan tietoa. Silloin kun tää oli joskus... Tää on joskus ollut näytillä täällä. Nehän on aikoja sitten lootittu varmaan sen ydinsodan aikana. Tämmöisellä vehkellä ne sitten ajoja. Siihen on vähän tommikaneilla vedetty sellainen daka daka daka. Some heavy daka. Mitäs? Hei, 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 hei. Wow, wow. Mikäs pankkiryöstö täällä on? Käydäänpäs oikein kattomassa. Moi. Moi. Hello there. What brings you to Prim? Viittisikö sä osoittaa sen aseesi johonkin muuhun suuntaan? I'm Ruby Nash. Pleased to make your acquaintance. Ja moro moro. My husband and I are Prim long-timers. He fancies himself a trader. Jaha. What do you cook? My specialty is a rad scorpion venom casserole. It's more... The venom has a sharp, smoky flavor. And it numbs your mouth so fierce you'll forget... It's perfect.